paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Olaa me älä, se nimi on Jon Tuloks ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tää video aiheena on Jon Tuloks suosittelee. Jon Tuloks suosittelee bändejä, mitä kannattaa kuunnella. No, aloitetaan. Aloitetaan. Iman, se on todella hyvä bändi. Lain iloinen bändi. Mä tiedän ne jäsenetkin ja yhden niistä mä tunnen, eli Ivanin laulajan tunnen ja siksi on hyvä bändi ja muutenkin on ihan loistava bändi. Sitten Popeda, sekin on yksi Suomen kovimmista bändeistä. Miettikää, ne on ollut aika kauan pystyssä se bändi. Jotain 40 vuotta. Siinä on kova Mansers Rockin jättiläinen. Sitten Merta. Merta on kyllä loistava bändi. Et. Joo. Merta on 5/5 bändi. Sitten Lordi, sekin on loistava bändi. Miettikää, Lordi on ainut suomalainen, joka on voittanut Euroviisut. Että siinä mielessä Lordi on loistava ja kova bändi. Siinä on hyviäkin biisejä. Suurimmat hiteistä, mistä mä tykkään, on Woods You Love Me Monster Man ja Hard Rock Hallelujah. Siinä on mun ne pari biisit Lordilta. Sitten Behemoth, se on kyllä kova black metalin bändi. Se on puolalainen, mutta silti hyvä musiikkia tekee. 5/5. Sitten Horna, sekin on hyvä black metalin soittava bändi. Joo. Sitten Robin, sekin on hyvä loistava bändi. Tykkään. Sanni. No, sitten tulee Sanni. Sekin on hyvä artisti. Itse tykkään. Ja sitten räppäreistä Ville Nurminen, se on kova räppäri. Tsiikki, sekin on kova räppäri. Elastinen, sekin on kova räppäri. Petri Dykor, sekin on kova räppäri. Ja Emil Stö, sekin on kova räppäri. Mitäs muuta?
mun mielestä. Ei kai sitten enää mitään muuta, kun ei oo mieleen. Turmiokätilöt! Se on kova metalli. Kova metallin bändi. No, oksa pois, huhhuh. Se on kyllä 5/5. Ja tietysti Rammstein, sekin on. Mutta no joo, se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.